Terve taas kaikille. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan Fortnitea ja anteeksi, mä en ole tehnyt tässä pitkään aikaa videoita. Mä en vaan ole tiennyt, että mä en ole jaksanut oikein niin paljon tehdä. Ja nyt tehdään pitkästä aikaa tää ehkä kuvakulma on vähän huono, mut me pelataan Fortnitea. Ja pistäkää like-video ja kanava päälle, tai siis tilatkaa mun kanava. Koitetaan saada tänä vuonna 1000 tilaajaa. Se olisi ehkä kiva juttu, mutta ei sitä kun on jonkun spessu. Nyt mä koitan taas alkaa tekemään näitä videoita. Joten eiköhän mennä pelaamaan ensimmäinen peli. No niin, ensimmäiseen matsiin hypätty. Ja me voitais kyllä ehkä lähteä tänne, koska täällä ei oikein ole vihuja. Niin voitais sinne kyllä ländätä. Kohta ollaan ländätty sinne ja tänne tulee yksi vihu, toinen, kolmas. En tiedä monta vihua. Ois voinut kyllä ehkä mennä hänkkeliinkin, mut joo. Ja voitte kertoa kommenteissa, että kuinka hyvä mä oon pelaa. Tää kuulemma on ensimmäinen vihu jossain. Mä kuulin. Kiva se äskeinen matsi. Mä en nyt tiedä mitä siinä tapahtui. Joku taisi häkätä tai jotain. Voitais ländää sinne uudestaan ja toivotaan, että kukaan tyyppi ei häkkäis enää. Just saatiin lännättyä. Vitsi, mä löysin vaan pistoolin. Yes, chesti. Taas kuulee vihu. Nyt tapetaan se. Siis tossakin on tapahtunut jotain. Mä en siis oikeesti nyt tiedä. Nyt mä koitan pelaa niin hyvin kuin mä pystyn. Ja ei ehkä enää näytetä tonne, vaan näytetä ehkä johonkin tohon noin. Katsotaan siitä vaikka tonne. Siitä tulee, mä uskon, että siitä tulee tosi hyvä paikka ländää. No niin, nyt ländätty. Nyt jos ei kuoltais, mä koitan koittaa. Ja saatte ättää mut friendiksi, jos haluatte. Tein yhden shortsin tossa äsken. Että jos haluatte, niin saatte ättää mut. Mulla on, tai siis saatte itse päättää, että ättäättekö vai ette. Täällä on chestikait jo. Sitten saatiin shockwaveit, on ihan ok. Katsotaan, täällä kuuluu ammuntaa. Ei näytä olevan ketään. Syödään nämä vielä tästä. Tää toi ihan vaan, koska sillä aika vähän osumia on. Niin Tässä menee auto. Tää yksi tyyppi on kräkki. Jäi. Se oli helppo. Kuuluu vihu. Jäi. Se oli easy. Mä otan kyllä tuo. Mä koitan nopea vetää triplat, jos mä saisin. Oho. No voi. No, vedäpäs.
Mä oon aika huono vetää näitä edittejä. Älkää välitelkö näistä mun editeistä. No aivan sulkeet, ihan sama. Tai on ne ihan ok. Mut sillä en mä mikään kaikista paras pelaaja oo. Katsotaan. Löytyi vihu. Kräkki. Mä oon aika hyviä nää pelaajat. Vaikka mä pelaan ihan normaaliin, niin tää on vähän vaikeeta. Kuolin taas. Meidän on pakko nyt mennä vielä uuteen, koska tää tappoi mut tää vihu. Siis tässä normaalissa matsissa nämä pelaajat on ollut aika hyviä. Joten katsotaan vielä miten pari matsia menee. Nyt ländettiin about. Saadaan ase. Yksi jäi ensiksi. Toinen jäi. Niillä ei ollut vielä aseita. Kuule vielä joku toisen. Tosta noin. Taas mä kuolin. Siis kertokaa nyt, että mitä oikein tässä menee. Mä en tajuu näitä. Koitetaan vielä. Tuli loppuun, koska tuli vaihtaa skiniin, mutta tuli sellainen pieni ilmoitus teille, että tuun kuvaa paljon parempia Fortnite-grafiikkavideoita, koska mulla löytyy tällainen kamera. Tällainen, mikä pistän tietokoneeseen kiinni. Niin mä pistän tän sitten tietokoneeseen kiinni ja sit mä saan kuvattua, että mun naama näkyy samalla ja sitten tää Fortnite näkyy samalla. Te ehkä muistatte, mutta mun aika vanhalta videolta, olisiko siitä 2 tai 1 vuosi, niin silloin joulukuussa niin mä tein sellaisen videon, missä mun naama näkyy ja sitten mä samalla pelasin silleen. Niin tää on se sama kamera, millä mä kuvaan, niin niistä mä kuvaan parempia grafiikka Fortnite-videoita teille, että sitten te tykkäätte näistä videoista. Mut eiköhän mennä seuraava peli. Mut joo, nyt päästiin seuraavaan matsiin ja varmaan tiedättekin, on kuvannut jonkun verran Fortnite-videoita niin pleikalla, vähän huonolla grafiikalla. Nyt mä pelaan tietokoneella Fortnitea, niin ehkä vähän parempi grafiikka on tässä kuin siinä PlayStation paikassa. Voitaisiin nyt mennä jonnekin uuteen. Mennään jonnekin. Mun pitää vielä katsoa, minne me voitaisiin lähteä. Ländettiin Recklessiin. Tosta pistooli. Se on ihan hyvä aloitus. Se on tääkin. Katsotaan, että löytyisikö täältä vihuja jostain. Katsotaan, löytyisikö vihuja. Nyt löytyy vihuja. Tuolla. Mulla on onneksi näitä sisäkuplia. Tuolla menee se vihu. Nää vaan niin jotenkin proita nää vihut, että silleen.
Koitetaan vielä mennä johonkin muuhun. Katsotaan, mennään pelaa Peace Controllia. Niin, siellä voidaan saada rykitettyä aika paljon tyyppejä. Valitaan tiimit. Mene tiimeihin. Pitää valita tiimit. No niin, me meni tonkaan. Let's go. Nyt lähti, katsotaan, että miten tää homma menee Peace Controlissa. Krakki. Mä en tiedä miksi mä sain kalat. Mä oon ihan sairaan lovi. Ei, mä oon lovi. Mä kuolin. Kysy 100 vettä se. Ei. Okei, korjataan uudestaan. Se jäi. Lovi. Jäi. Oi, mä oon aika lovi. Ei, mä jäin. Hävittiin. Me jätin taas. Toi on ihan kräkki. Tää lovi. Miten? Tuo on niin vaikeeta. Seuraava Peace Controlli. Noin tosta. Mä pääsen onneksi ehkä tonne. Yes. Niin vaikeet oikeesti tää Peace Controlli. Siis meidän pikille legit. Nyt mä hoidan tää. Ei! Krakki. Jäi. Mä en tiedä mitä toi meidän tiimiläinen teki. Krakki. Jäi. Ja jää. Kamo. Korjata loppuun asti. Smith. Tää niinku leikit luovuttaa. Mitä? Mä aion mennä uuteen tohon Peace Controlliin. Katsotaan nyt. Tässä näin.
tää peace-kontrolli. Kräkki. Jäi. Ei, sä saat kyllä tapettua. Se on ihan, tai siis ihan lovi. Ei se mitään. Kyllä me saadaan hoidettu. On aika huonoja. Jäi. Kamo. Mä koitan tehdä klipin. Mä tiedän, jäi. Mä koitan miettiä, missä mä otan vähän vaan. Mä toista pumppua tarvii. Ei! Ois vaan pitänyt koittaa pleissaa seinä siihen. Mitä? Mistä? Ai. Kyllä mä nää saan. Yksi jäi tosta. Jäi. Yksi jäi. Kamo. Se on tässä. Kräkki. Jäi. Ja jää 200 päähän. Jäi. Kaksitainen taas päähän. Kyllä mä osaan. Katsotaan nyt olla toi klippi tosta. Oho. Mä menen alakautta. Koitan mennä.
Kräkki. Ei. Se taisi osua mua hedu. Tosta jää. Kamo. Mulla on oikein nyt, kun mä vasta... En herännyt vasta. Neljäkymmentä. Ja oli vähän vaikea, mutta ei niin vaikea. Aina vauhoinen rakastua. Yksi jäi. Full boxes. Oi. Helppo, easy. Mä koitan tältä alta. Oho. Yksi jäi. Easy. Vika roundi. Mä jäin heti. Okei, nyt tulee. Yksi jäi. Melkein. Ois voinut olla kunnon toi. Mä oon täällä yksin kuitenkin niin näin kun ne rakentaa tossa. Yksi ja 200 se. Ja helppo.
Siinä oli Peace Control 2v2. Siinä taitaa, aika pitkä tuli, mutta siinä taitaa olla Fortnite-video. Kiitos kun katsoit, tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa, pistäkää ilmoitukset päälle, jos et ole tilannut. Muistakaa 1000 tilaajaa eteenpäin, tulee joku ehkä, saattaa päättää kommenteissa joku Fortnite-spessu tai jotain. Mutta jes, kiitos kun katsoit videon, tykätkää videosta ja jatkossa mä aloin kuvaa teillä kameralla periaatteessa näitä Fortnite-videoita. Ehkä 2 tai 1 vielä puhelimella, pitää vielä kysyä iskalta miten tää menee, mutta joo. Kiitos kun katsoit videota, tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa. Nähdään ensi videon parissa. Se olisi moikka moi!